Päivien päivää täältä Videospacein toimituksesta. Tervetuloa tähän Video Unboxer Season 3 jaksoon 16. Älkää peljästykö, jos hieman jutut ovat levottomia, koska oltiin eilen vähän tasa Samin kanssa tässä meillä ja katsottiin Kankaalta. Hieno Jim Cameronin elokuva Avatar, ja se oli kyllä todella paska, ja jouduimme siis juomaan runsaasti alkoholia sitä katsellessa. Joten siis niin kuin nyt voi olla vähän ehkä ohkainen olo, ja tässä sitten nautiskellaan vähän tämmöistä loiventavaa superjuomaa tässä. Mutta se ei estä minua puhumasta hyvistä videonauhoista ja videon kaappaus. Laitteistosta. Minähän lupasin puhua mun kaappauslaitteistosta, ja tämä on se hetki, kun minä teen se. No niin, eli olen siis tietokoneella tässä. Kyllä, ja tässä näette Premiere Video Editointi Software, ja sitten mulla on tuolla AVGN:n tilausilmoitus siellä ruudulla. Ja tuota noin niin, joo, tässä on mun tietokone. Tässä alapuolella näette tämän pömpelin tässä, hyvä tietokone, sillä pystyy pyörittämään myös Oculus, HTC Vive virtuaalilaseja. Siinä mun skanneri, mihin mä pistän sitten videon kannet, joita skannailen tähän koneelle. Ja nyt siis meillä on menossa tämmönen kuin Viikonloppusotilaat-elokuva, eli kannet on tässä. Sinne menossa skanneriin. Sitten mulla on tässä videonauhureita. Super VHS-nauhuri. Ja sitten mulla on tavallinen VHS-nauhuri siinä. Tämä viikonloppusotilaat on nyt menossa tavallisen VHS-nauhurin. Ihan siitä syystä, koska tää vitun Super VHS-nauhuri, mikä mulla on, niin se on tota noin, niin vähän epäluotettava. Siis se trackingi niin kuin ei toimi oikein. Tai siis jotain paskaa siinä on niinku. Tiedätkö, niin kun, jos mä pistän ihan hyvän nauhan, niin se saattaa vittu kesken filmi alkaa runkuttaa trackingia siis sillä lailla, että siis vittu näkyy vaan niin kun, lumisadetta ja muuta paskaa, niin kun, siis niin kun, vittu superveihos, siis se vie vittuilee mulle, niin kun, siis siinä niin kun, tässä ruudussa lukee, että niin kun, best, kun se tarkentaa, niin se lukee best välkkyy semmoinen teksti, best, tää on niin kun, best. Mutta niin kuin, hey, let me tell you, it's not the fucking best, it's the fucking worst, man. Siis näillä paremman niin kuin markettinauhurilla, mitkä sain hyvältä kaverilta, niin Antilta, joka näyttelee videokoppia, niin sain nämä vanhemmat markettinauhurit. Näillä tulee paljon parempi kuva kuin näistä best JVC Super VHS-nauhurista. Joo. Mutta hei, ei mitään, se siitä räntistä. Ja mennään itse asiaan, eli siis, joo. VHS-nauhuri. Ja sitten täältä mulle tulee skartti pihalle, RCA-piuhoilla, menee täältä tonne tota noin, niin tämmöseen pömpeli. Magic X Video Capture-systeemi. Eli tähän tota, Magic X-pömpeliin saa kiinni nämä RCA. Mä käytän nyt RCA:ta. Ja sitten tähän myös saa Super VHS. Mulla on tässä myös Super VHS-kaapeli, jota mä käyttäisin tämän Super VHS:n kanssa, jos ei se olisi niin vitu epäluotettava. Mutta niin kuin, joo, me mennään nyt RCA:lla. Eli RCA tulee tähän kiinni, Magic X:ää, ja sitten sieltä menee USB tänne tietokoneen perseeseen kiinni, kyllä. Ja näillä hardwarella me saadaan tänne kuva tähän ohjelmistoon. Mä käynnistän täältä nyt tuolta tämän Video Saver Premium Softwaren, jonka näette tässä. Hyvä. Siellä mulla on projekti Capture. Sitten mä panon V:tä, eli Capture, ja sitten vaihdetaan komponentti sieltä. Kyllä, kyllä, jatka. Ja nyt meillä pitäisi näkyä kuva. Eli sinne meni kasetti sisään. Täältä me näemme, mitä videonauhuri tekee. Kyllä, kyllä. Oi, kuinka hienosti näkyy siellä kuva. Ja sit painetaan kaappaa. Ei vittu, mä en osunut. Oi vittu, Egmont-filmin logo melkein jää kesken. No niin, mutta siellä, hei, siellä se pyörii. Eli tää kaappaa tuota MPEG-2-kuvaa, jonka mä sitten konvertoin tuolla Adobe Encorella. Konvertoin tota noin niin MP4 H264 pakkauksella. Ihan vaan sen takia, että niin kuin MPEG-2 on varsin tilaa vievää matskua, että niin kuin pari tuntia sillä vie joku, mitä, 4-6 gigatavua. Mutta MPEG-2
niin me saa päästään niinku, no mä käytän aika tota noin niin aika korkeita bitreittiä siinä, niin me päästään jokin 2,5 gigatavun viiva 2 gigatavua me päästään semmoiseen niinku lopulliseen tiedostokokoon sille. Mutta hei, kaapataan tällä nyt tämä. Ja se mun piti sanoa tästä, hei, tästä Magic X tästä konverterista vielä sen verran, että hei, mulla oli joku toinen tämmönen pömpeli, ja se oli aika paska, siis tiedätkö, jos oli vähän niinku kulunut nauha, se niinku pomppi se kuva, niin se niinku lakkaa sen kaappaamisen, mutta tää systeemi ei tee mitään sellaista. Ja tässä myös on se hyvä puoli, että niinku get this, vittu, tää ei välitä mitään makrovision kopiointisuojausta. Ui, vittu, mä pitkään etin, että mikä voisi olla se workaroundi, että niinku miten mä saan videoiden VHS-nauhojen makrovision sen niinku kopiointisuojauksen pois. Mutta niinku ei tätä mitenkään edes mainosteta semmosena, siis tää vaan niinku ei välitä siitä. Se on se joku semmonen nollafreimi tai joku semmonen, tiedätkö, niinku, mikä tekee häiriöitä siihen kuvaan kaapatessa, tai niin kuin jos joku yrittää kopsata sitä nauhurilta nauhurille. Mutta niin kuin toi ei vaan välitä siitä häiriöfreimistä, vaan se niin kuin korjaa sen häiriön tota noin, niin kaapatessa. Eli ui, esimerkiksi nyt pystyy, tai siis nyt ja nyt, mutta siis silloin kun mä tämän huomasin, niin pystyy kaappaamaan virheettömästä esimerkiksi Showtimein, nämä sinikoppasissa jossain, niistä on kopiointisuojaus, niin ei mikään niistä ei haittaa. Ne ei vittu pysty vittuilemaan tälle magikakselle, he voi vittua mitään, koska niinku, se ei vittu välitä siitä niinku ylimääräisestä nollafreimista. Sen pidemmättä menemättä siihen teknisiin yksityiskohtiin, mistä tämä johtuu, mutta niinku, sen verran voi sanoa, että niinku, olen hyvin tyytyväinen tähän kaappauspömpilin Magic X, ja mikä mulla on. Ja siis tosiaan, niin ei ole mikään kauhean kalliskaan laite, että mun mielestä, mitähän toi oli 60-70 verkkokaupassa tai jostain, mistä mä sen hommasin. Niin kyllä kelpaa, kuulkaas pojat. Kelpaa hyvin, ai. Ja miksi mä sanon pojat, niin mä ihan samaan sen takia, että mä katsoin YouTuben tuolta niin kuin Analytics-työkalulta, että ketkä näitä Unboxer-videoita katsoo, niin kyllä 100% katsojista on YouTube Analyticsin mukaan miehiä, joten kyllä kelpaa, pojat. Näillä mennään, joo. Hei, sillä välin kun tämä mun systeemi kaappaa, niin mennäänpä unboxaamaan vähän videolaatikoita. Ja palataan sitten asiaan tähän, kun mä oon saanut kaapattua nyt. Ai, sitten unboxaamaan. Ja ensin mail call. Oi, mail callissa. Vittu, vampyyrit iskevät, satana, Vampire Circus Barium videon hieno julkaisu hienosta Hammerin elokuvasta. Vampyyri elokuva. Ai, tämähän on hyvä filmi, tota noin, niin. Oon sen nähnyt tosi kauan aikaa sitten, eli tässä on tämmönen kiertelevä sirkus, missä on sitten vampyyrejä, menee kylästä toiseen ja vähän imeskelee ihmisten verta. Ja muutakin sitten imeskellään. Mutta maailman kuuluisimman kauhufilmituottajan Hammer Productionin 130. elokuvas, tehokas tarina kauhujen sirkuksesta ja kostosta, jonka mustalois nainen suorittaa kuolevan vampyyrin pyynnöstä. No niin, sehän on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen takakansi ja hyvä elokuva. Semmoista, mikä mulle tuli mieleen tässä, niin oli se, että mä oon ihan varma, että mä oon nähnyt erilaisilla kansilla tämän Barium-videon julkaisijan. Siis semmoinen, missä niinku ruoskalla lyödään tätä semmoista puumanaista tossa niinku kannessa, oli semmoinen kuva. Mutta niinku siis, tää ehkä saattaa olla mun joku harha kuvitelma, mutta niinku, en tiedä, Fix-galleria ei tunne semmoista julkaisua kantta, mutta niin kun, se ei sitä tarkoita, etteikö semmoista voisi olla olemassa. Joo. Hyvä filmi, jos et ole nähnyt. Yes. Ai vittu. No mitä vittu? Ai vittu. Näyttää aika kellertävältä tää laatikko. Oi vittu. Sen tietää, että tää on Esseltä videon paska. Dan Aykroyd elokuvassa Tohtori Detroit. No niin, sehän näyttää heti hauskalta. Dan Aykroyd pähkähullussa komediassa. Joo, okei. Okay. Kuka tietää tästä elokuvasta? En mitään, mutta niin kuin sen mä tiedän, Dan Aykroyd on hauska mies, kyllä. Onko tämä vähän tämmöinen niin kuin Dr. Jekyll ja Mr. Hyde tyylinen homma? Ehkä joo.
Ja vuosi on 82, eli heti niin kuin about vaihtokauppojen vanavedessä on kuvattu tämä komedia sitten. Okei, hei, uusi versio 60-luvun suosikin Jerry Lewisin klassikista elokuvasta Dr. Jekyll ja Mr. Hyde. Nonni, mä arvasin. Okei, no niin, hei, sehän näyttää hyvältä, oikein lupavalta. Sitten katsotaan. Casual sex, no niin, yes please. No, tää on joku tämmönen 88 vuodelta komedia. Joo, Esseltä videon keltakantina. No, en mä sitä enää tässä videossa jaksa mainita erikseen tätä julkaisijaa, koska tää tosiaan näyttää olevan koko laatikko tätä samaa hommaa. Ketä nämä muijat on? 60-70-luvulla kaikki oli vapaata, mutta miten ihmeessä pyysistät miehen 80-luvulla? No joo, siihen varmaan vastaa tämä elokuva sitten. Jokirotat. Näyttää tylsältä. Tommy Lee Jones on siellä taustalla. No okei, se ei ole ikinä tylsää, ja kyllä Tommy Lee Jones, joo. Dom Rickmanin ohjaama, joku tämmöinen ilmeisesti draama-elokuva tai jotain. Trilleri se onkin sitten, joo. Mutta Tommy Lee Jones on aina samannäköinen, kyllä. Billy on istunut vankilassa ryöstömurhasta. Kuinka kauan hän mahtaa pysyä vapaalla jalalla? No, sen näkee sitten. Hei, mähän puhuin paskaa. Olihan tässä yksi mastervideo. Tää on toki keltakantinen, mutta saattaa hyvinkin sekoittua noihin Esseltä videon keltakantisiin. Tää on joku tämmönen matkalaukun arvoitus. Vittu tää niinku kuulostaa ihan vitun tylsältä. Matkalaukun arvoitus. Mietitään sitä hetki. Täytyy katsokaa, kun otan huikan kalin. Joo. Tää on siis joku ranskalainen filmi. Agentti farssi. La voici aussi on tää tää elokuva. Ranskalainen agentti farssi, matkalaukun arvostus, master video. Master videohan on paljon julkaissut näitä Nikke Sound Cityn samoja elokuvia omilla kansillaan sitten, että lieneekö tää matkalaukun arvotus sitten julkaistu Nikke Sound City sarjassa, en tiedä. Mutta VTC, tässäkin katetsissa lukee. Mikähän siinä on? Okei, joo, siis Arbitrage on siis mastervideonkin takana. Okei, no hyvä tietää sitten. Arbitrage oli kyllä aika monenkin firma, julkaisijafirman takana kyllä, se pitää sanoa. Crazy People! No niin, Dudley Moore. Ja sitten on toi muija Daryl Hannah. Okei, eli komediafilmi, epäilemättä. Joo, 88. Ei kun 90 on tehty. Näitä ilmeisesti varmaan Esseltä SIG-video, näitä keltakantisia julkaistiin varmaan niin kuin, about varmaan 88-91 tai 2 asti, en tiedä. Mutta niin kuin näähän on aika yleisiä kyllä nämä kellertavat kannet sitten. Joo. Ei, siis en mä keksi mitään sanottavaa tosta. Sori vaan. Tank. Okei. Tässä on hieno kansi. Tää on tämmönen oikein American Dude ja sen kilu. Niin, ne ilmeisesti ajelee tankilla. Ja tässä on tää äijä, tää... James Garner. Niin, joo. James Garner. Joo, sen näkee, se on hyvin sen näköinen. Piirretty kyllä tohon kanteen justiin. Ja tää on ilmeisesti joku komedia-elokuva, missä on Lalo Schifrinin musiikit. Mies, joka on vastannut muun muassa Enter the Dragon ja Dirty Harryn mahtavista soundtrackeista, niin Lalo Schifrin on kyllä tehnyt paljon musaa leffoihin. En tiedä, minkälaiset musat sitten Tankissa on, mutta niin kun, joo, näyttääpä mielenkiintoiselta. Sheriffi Buelton ei anna koskaan periksi, ei edes Sherman tankin edessä. Ui, ajetaankohan tankilla mummun päältä? En usko, mutta niin kuin, olisi se kyllä hieno, jos se ajaisi tankilla vaikka vanhainkodin ovesta sisään sitten. Vittu, ajaisi kaikkien mummojen päältä. Ai, semmoisen filmin mä tekisin kyllä tästä aiheesta. Sopimus. Ai vittu mikä kansi. Niin kuin. Siinä, niin kuin, siis tää on varmaan videovuokraamon äijä. On itseensä kuvannut jossain videovuokraamon takapihalla ja sitten niinku photoshopannut sinne piikkilana tai jotain.
Ai niin, mutta siihen aikaan ei ole oikein Photoshopia vielä olemassa, varsinkaan vuonna 1987. Mä lautan, the contract, mitä, 2 tuntia 40 minuuttia, okei. Okay. Onkohan tästä joku, tää on varmaan joku, tiedätkö, niin kuin, joku kaksiosainen minisarja tai jotain tämmönen TV-elokuva tai jotain. Todennäköisesti, koska SLT keltakantisessa sarjassa julkaistiin paljon kyllä TV-elokuviakin. Joo. Mä menen tosi nopeasti näitä ohi, koska siis mä en tiedä näistä filmistä mitään ja mä en ole nähnyt ja ne ei ole kauhean kiinnostavia. Niin kuin, että jos mä menen nopeasti, niin ihan johtuu siitä syystä, että minulla ei ole mitään sanottavaa, koska olen tyhmä ihminen. Joo, jännät suhteet. Oh, fuck man, boring, bo. Okei, some kind of wonderful, joo. Eli tää on Erik Stoltz näyttelee siinä ja Lea Thompson paluu tulevaisuuteen elokuvassa. Ah, John Hughes, okei, hei. John Hughes elokuva, ei se ei ole ohjannut, se on vaan tuottanut tämän elokuvan. Okei, John Hughes hän on tunnettu paljon kasarikomedioista ja nimenomaan teini-elokuvista 80-luvulla, jos sitä ette tiedä. Joo. Mm-hmm. Mennään eteenpäin, tässä on vielä muutama. Code KGB, okei. No niin, hei, tässä on vähän enemmän yritystä tässä kannessa kyllä. Eli tässä on tämmöinen palava Amerikan lippu, jossa on niin kuin tähtien tilalla niin kuin kommunisti, valtio, Neuvostoliiton, sirppi ja vasara symboleja. All right, no niin, yes, the emissary. Eli tämä on tämmöinen kylmän sodan thrilleri. Okei, vaikuttaa lupalta. Jack Kavanaugh on USA:n presidentin valittu mies. Hän on kova diplomaatti, joka jatkuvasti liikkuu maailman levottomuuksien keskellä. All right, Jack Kavanaugh, hyvä meininki. Hyvä meininki, anna mennä Jack Kavanaugh. All right. Yeah. Sean Connery-elokuva, rikospaikka Presidio. En ole nähnyt. Tuttu elokuva, mutta en muistaakseni ole ikinä nähnyt. Eli tämähän on joku, tämä on Sean Connery näyttely jotain mosaa, mikä on ilmeisesti... en mä tiedä. Eversti Alan Caldwell on kovanpintainen veteraani, joka joutuu tekemään yhteistyötä poliisin kanssa, kun armeijan tukikohdassa Presidiossa tapahtuu murha. Niin kuin mä sanoin, että Sean Connery on joku mosa. Mosa siellä sitten ja ne selvittelee jotain murhaa siellä. Okei, no. On varmaan tosi, tosi viihdyttävää. That's nice. Mitä? Canonite. Mikä vitun nimi se on elokuva? Canonite. Joo, kyllä se on näin. Mikä on Canonite? Katsotaanpas oikein. Otetaanpa selvää, että mitä Canonite tarkoittaa. Koskettava thrilleri Amerikan etelävässä sijaitsevassa eristäytyneessä yhteiskunnassa tapahtuvasta taka-ajoista. Varmaan se on tämä paikkakunnan nimi sitten ilmeisesti. Maanviljelijä perhe murhataan raasti, papin poikaa epäillään teosta, seriffi tutkii asiaa, kilpailee kaupungin asukkaiden kanssa. He haluavat nähdä oikeuden voittavan välittömästi. No okei. Okay. No joo, tämä on just aina lupaa hyvää, jos niinku vanhan testamentin oppeja noudattavan uskonlahko elää omaa elämäänsä. Boring, fucking shit, boring ass, motherfuckers. Mutta, ui, on täällä ui-uikin arvoisia elokuvia, nimittäin ui, Tom Hanks, Piru naapurissa, The Burbs, eli Joe Danten elokuva vuodelta 1989. Joo, The Burbshan, sehän on hauska tuotanto, missä on, Tom Hanks näyttelee tällaista äijää, mikä huomaa, että naapurin asu muuttaa jotain weirdoja ja sitten ne vähän niin kuin vaklaa sen naapurin äijän kanssa, että mitä vittua siellä oikein tapahtuu ja kaiken näköistä crazyä tapahtuu. mä en edes ollut kuullutkaan koko leffasta niin kuin vielä niin kuin sanotaan mitä, vuosi sitten, pari vuotta sitten. Sitten mä hommasin toi Arrowin Blu-ray, että hei vittu, Joe Dante elokuva ja Tom Hanks näyttelee siinä, niin pakkohan se on kattoa. Ja siis ei nyt välttämättä niin kuin kummankaan tekijöiden Tom Hanksin tai Joe Danten välttämättä parhaita elokuvia, mutta niin kuin oikein viihdyttävä 80-luvun komedia yhtä lailla. Joo, eli kyseessähän on
kasetti, joka ei varmaan nyt ihan usein kyllä tuu vastaan, koska niin kun, tää varmaan on monen hyllyssä ihan jo sen takia, koska se on hyvä elokuva. Tää on julkaistu kyllä tota noin, niin mun mielestä Suomessakin DVD:llä, ja sitä silloin tällöin näkee jossain huutonetissä, eikä sekä DVD:kään kyllä ihan mikään kauhean yleinen on kyllä. Että ihan hyvä. Hyvä unboxaus on tämä. Piru naapurissa Esseltä videon VHS. Oi, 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 oi. Sitten Friday Scurs, eli Friday the 13th TV-sarja. Joo, en ole ikinä nähnyt tätä sarjaa, ja siis niin kuin, minkä takia tämä on Friday the 13th nimellä, muuten kuin rahastusmielessä, koska niin kuin, tässä ei missään jaksossa, ainakaan mitä mä oon ymmärtänyt, niin tässä ei ole, tota noin, niin, ei ole Jasonia. Hetkinen, Tales of the Dead, Tales of the Undead. No niin, ei, siis miksi tuossa lukee kannessa eri juttu? Tässä lukee elokuvan alkuperäisen Friday's Curse 3. Eli siis joo, onko tämä nyt kolmas jakso sitten niin kuin Friday's Curse TV-sarjasta? Joo, mutta niin kuin, mitä mä oon ymmärtänyt, se on vähän tämmönen Tales from the Crypt-tyyppinen tota noin, antologiasarja. Sarja sitten tämä Friday's Curse, mutta niin kuin, on tavallaan se on ymmärrettävä lähtökohta kyllä sarjalle, koska niin kuin, mä en tiedä mihin ne menis, niin kuin, jos se olisi Jasonin niin joka jaksossa tappamassa tyyppiä, niin montako jakso oikein keksisi siitä sitten enemmän, niin kuin, siis niin kuin, leffojen lisäksi, en tiedä kyllä, että vaikea kyllä kuvitella, että siinä niin kuin, olisi kauheasti järkeä semmoisessa Friday the 13th sarjassa. Kyllä minä katsoisin sitä. Vähän niin kuin sama kuin Freddy Kruegerin, Fredin painajaiset, niin eihän sekään oikeastaan liity Freddy Kruegeriin, he voi vitu mitenkään, paitsi että Freddy Krueger on se niin kuin, vähän niin kuin Crypt Keeper siinä, mikä selittää niitä juttuja. Mutta niin kuin, joo. No okei. Okay. No, siis, kyllä mä katsoisin Friday the 13th sarjaa, jos se olisi Jason. Mutta hei, näitä, mun mielestä näitä kasetteja, onko niitä 8 vai 6, kun niitä on julkaista Suomessa? Että tota noin, niin kyllähän tässä kerättävää löytyy. Että siis tää on tosiaan ensimmäinen kasetti, mitä multa löytyy nyt hyllystä sitten. Friday's Curse-sarjasta. Ei vittu, siis toivottavasti mä en puhunut pelkkää paskaa. Niin kun, toivottavasti Friday's Curse on oikeasti se tota Friday the 13th-sarja. Toivottavasti korjatkaa. Toki, jos olen väärässä. Ja siis aina kun mä puhun paskaa, niin korjatkaa, koska niin kun en mä väitä, että mä tiedän niin kun kaikesta kaikkea. Että enkä mä mitenkään niin kun käsikirjoita tai mieti näitä videoita, tässä surprise, niin kun yhtään etukäteen. Niin että niin kun saattaa tässä lennosta, kun mä heitän näitä läppiä, niin, tota no, niin saattaa olla, että puhun paskaa aina välissä. Shirley Valentine. Joo, haluan olla villi ja hullu uudestaan. Tehdä mitä haluan ja milloin haluan. No hei, good for you. Anna mennä vaan. Mutta niin kuin, älä oleta, että mä katson sun elokuvan siitä aiheesta. Joo, 89 vuodelta. Romanttinen komedia. Kö? Joo, okei. Okay. Mikä maa oli tässä? No, joo. Ohi. Voiman näyttö. Alright. Amy Irving, Andy Garcia, Lou Diamond Phillips ja Robert Duvall. Onko tämä joku tämmöinen poliittinen thrilleri? John Strong Production, ohjaus, eikö tuotanto on John Strong ja directed by Bruno Barreto. Okei. Ei sano mitään tämä elokuva A Show of Force, tämäkään elokuva. Mutta Robert Duvall, Kummisedästä ja Apocalypse Nowsta, niin ei voi olla huono mihinkään rooliin kyllä. Tiivis thrilleri, joka perustuu Puerto Rican presidenttivaalien aikaisin tosi tapahtumiin. All right. Semmonen vilmi. Sitten. Vaarallinen suhde. Onks tää joo, Pacific Heist. Eiku, mikäs tän oikein nimi on? Hetkinen. Fatal Attraction, joo. Näitähän tehtailtiin, näitä just tämmösiä eroottisia thrillereitä tehtiin just 80-luvun lopussa paljon. Ja ehkä koko tän boomin huipentuma sitten nähtiin Basic Instinct-elokuvassa, mikä on tehty, onko se nyt 92 vai 93? 92 varmaan, missä on myöskin Michael Douglas. Niin.
Se oli niinku se kulminoitumasta tähän, mutta niinku, tämä on tämmöinen trendi, mistä mä en ole ikinä kauheasti välittänyt tämmöisistä erottisista trillereistä, että niinku, ei oikein kiinnosta. Mä haluan nähdä kunnon pornoja panoja, kunnon tappoja, mutta niitä ei yleensä näy tota noin, niin näissä elokuvissa. Eikä varmaan kunnon pornoa eikä panoa näe tässä Brighton Beach-elokuvassakaan. Brighton Beach Memoirs. Okei. Okay. Mikäs tää tämmönen Brighton Beach Memoirs on sitten? Vastuuton elokuva Woody Allen tyylin perustuu Neil Simonin palkattuun menestysnäytelmään. Jep. Sitten County Line. Noni. Sitten on heti vähän enemmän säpinää tässä kannessa. Siinä on poliisi ja isoja pyssyjä muutenkin ja autot räjähtää. Noni, mikäs tää nyt vaikuttaa lupaavalta? The Butterford County Line, joo. Yritän etsiä, onko tässä ketään tuttua tekijää. Earl Owensby, sehän on ollut tekemässä elokuvaa Rottweiler ja sitten Kahle Jengi. Kummassakin Rottweilerissa ja Kahle Jengissä on hyvää tämmöistä low budget toimintaa ja paljon verenvuodatusta, kyllä. Toivottavasti County Line jatkaa samaa linjaa, kyllä. Että vaikka Earl Owensby ei ole sitten ollut tätä ohjaamassa, vaan joku Tom McIntyre, mutta niin kuin, toivottavasti tässä on niin kuin samaa yritystä sitten. Ainakin kansio lupaa vähän tämmöistä videotrashia, kyllä. Yksi filmi vielä tässä laatikossa, ja sitten siirrytään supersäkkiin. Eli pirullinen juoni. Okei, hei, tässä on toi, tää on toi... Ei, Erik Estrada, no niin, oli heti sen näköinen äijä piirretty kante. Siis niinku joo, jos verrataan vaikka tämän kantta, niin nämä on aina paljon mielenkiintoisempia nämä piirretyt kannet, kun sitten toimissaan niinku valokuvia, jotenkin tuollaan copy-pastattu siihen. Näissä on paljon heti, niinku enemmän tulee tämmönen niinku 80-luvun videovuokraamo fiilis, kun on kansi piirretty. I like it already. Joo, uhkaavaa toimintaa ja taistelua vallasta sotilasdiktatorin hallitsemassa valtiossa Etelä-Amerikassa. Presidentin vaalit ovat ohi ja vanha junttajohtaja Ville Verde on voittanut. Okei, eli siellä sitten tapahtuu tämmöistä sissi actionia. Oi, oi, Erik Estrada, se vittu varmaan hoitaa kyllä kaikki jätkät ruumishuoneelle. I like it already. Ja sitten... Supersäkki! Ai, oi! Kuuletaan, vittu, mitä naapurikin kuulee. Oi! Hymyile, sinä kuolet. Ai saatana, ai perkele. Eli viihdepörssin julkaisu. Ja viihdepörssi, kuten Tonys-video, mistä olen puhunut tässä unboxerin aikana, niin, niin tämäkin on hyvin marginaalinen julkaisu. Ja tämä on italianen elokuva. Hymyile, sinä kuolet. Tämä kansi... Kasetti näyttää vähän kyllä niin kuin bootlegiltä, epäilyttävän näköinen, mutta ei ole, ostajan tietäen ei ole syytä epäillä semmoista vilppiä tämän kohdalla kyllä. Ja joo. Eli viihdepörssi, Mustalahden katu 26, 33210, Tampere 21. Hei, hetkinen, tämähän on, ei tää on niinku, ei oo kauhean kaukana, mistä mä asun. Pitäisikö mennä vähän huhuilleen tänne viihdepörssiin vanhoihin tiloihin? Vittu, onks teillä jossain johonkin piilotettu vaikka johonkin kaapin perälle tai johonkin? Olisiko sinne piilotettu viihdepörssin filmeen? Meinaan siis, niinku joo, eli siis, kuten sanottu, niin hyvin marginaalinen julkaisu on tämä Hymyile, sinä kuolet, hyvin arvokas julkaisu. Erittäin harvinainen ja ja viihdepörssin julkaisut muutenkin, niin siis näitä ei ihan kauheasti ole, että no siis mä en nyt muistanut varmistaa tätä asiaa, mutta niin kun kävin kattoon, niin Fix Gallerissa esimerkiksi niin ei se kovin montaa viihdepörssin julkaisua kyllä tunne, ja kaikki näistä on kyllä niin sikaharvinaisia, ja tämä on kyllä niin hieno löytö. Kansi on vähän tommonen, lieneekö tää alkuperäinen kansi siitä leffan julisteesta, mutta ainakin tavallaan tässä on niinku tämmöstä niinku yksinkertaista tyylikkyyttä kyllä.
uutuuskin lukee siinä, että en tiedä sitten minä vuonna tämä oli uutuus, että arvioisin ehkä varmaan jotain 83, 84, 85 vuonna. Että, ja se niin kuin varmasti niin kuin tosi pienellä kopiomäärällä on levitetty näitäkin, että niin kuin heitetään päästä 200-300 varmaan, olisiko näitä sen verran olemassa. En tiedä. Mutta niin kuin se on varmaa, että niin kuin tämmöisiä ei kyllä enää mistään kirppiksiltä löydä, että nämä kyllä pitää löytää sitten joltain keräilijältä sitten, jos näitä haluaa sitten hyllynsä laatia, haalia sitten. Itse elokuvasta, no sen verran, että siis nopeasti katselin sen, YouTubestahan se löytyy, niin ainakin hauska loppu siinä oli kyllä, että jos tämmöiset what the fuck giallo-tyyliset loput ja siis muutenkin elokuvat kiinnostaa, niin kyllä saatana hymyile sinä kuolet. Mikähän tämä alkuperäinen nimi nyt oli, siis senkin mä katoin, mutta mä en nyt just muista sitä kyllä. Takakansikaan ei paljon siihen niin kuin valaa. Kyllä lisää valoa tähän kysymykseen kyllä. Mutta jo kuitenkin semmonen hieno herkkupala on kyseessä tämä hymyile sinä kuolet. Joo. Oi. Vähän kelta killertävä laatikko tässä meillä oli ja sitten oli hyvä supersäkki. Ja itse asiassa hei, mun supersäkki filmit on nyt loppu. Että toivottavasti täältä löytyy jotain mainitsemisen arvosta supersäkkiä sitten niin kuin seuraavaan jaksoon, mutta don't worry, jos ei löydy, mä valkkaan sitten jonkun tuosta hyllystä sitten. Mutta hei, ennen kuin lopetetaan, mennäänpä katsoa, mitä mun kaappaus näyttää. No niin, siellä näyttää meidän elokuva olevan loppusuoralla, eli lopputekstit pyörii, joten nyt skannataanpa sitten ensimmäiseksi kuva, eli muistatte skannerin, mulla on siellä kuva, tai kansipaperi, niin nyt mä skannaan sen tähän koneelle sitten. Sieltä se rupsuttaa sieltä vähän skannerille. Ja sitten hei, mä menen tähän videospaceen. Mä luon tästä uuden leffan. Joo, viikonloppusotirat. Katsotaan viikonloppusotilaat. Katsotaan löytyykö se IMDb:stä tolla nimellä. Ei löydy. Mutta Weekend War varmaan. Weekend War. No niin, katsotaan sitten. Sieltähän löytyy Weekend War 88 vuodelta. Ja sinne tuli kuule tiedot IMDb:stä, valitaan tuosta tallenna. Näin helppo on lisätä Videospacein filmejä Weekend War. Kyllä. Sitten lisätään julkaisu, painetaan tosta. Haku Fix Galleria. Hollywood Air Force. Viikonloppusotilaat, joo, kyllä, sieltä tulee, ja valitaan julkaisija, Transport Video, tallenna, ja näin helppo on lisätä myös niin kuin julkaisu takakansi tekstinen, mikäli Fix-galleriassa se löytyy. No, siinähän se on. Ja hei, loppukos täällä lopputekstit? Kyllä loppu, keskeytä videon siirtäminen, noin. Sitten mulla on tässä, avataan tästä encoder. Jep, Adobe Media Encoder, eli nyt mulla on MPEG-2-faili siellä, eli nyt mä haluan konvertoida sen MP4-seksi. Alright, käynnistyy siellä ohjelma. Ja sitten otetaan tästä viikonloppusotilaat, painetaan kuvaa tosta, ja sitten valitaan toi juuri skannaamani kansi tosta, noi. Ja plump, sieltähän tuli. Ja Videospacehän se tekee nää niinku myös nämä kansivariaatiot automaattisesti, eli ei itse tarvitse näitä kuvia alkaa kroppaamaan tai mitä. Eli meillä on tässä kansi, kokonainen kansi on siinä, ja sitten on etukansi, takakansi ja kylkikansi. Kyllä, tallenna. Nyt siellä meillä on Weekend War. Ja tälläin mä teille jaan näitä täältä Videospacet. Mä painan täältä share-nappia, mikä muuten ei näy teille muille. Tää näkyy ainoastaan superadministraattorille tää share-nappi. Eli Login with Facebook. Mä oon itse tehnyt tämmösen Login with Facebook-napin. Nyt mä oon Facebookissa loggautuneena. Sit mä painan uudestaan tätä share-nappia. Tää sivu ei nyt päivittynyt, mutta niin kun tästä pistetään jaa vaan, niin tää automaattisesti jakaa tän kanne teidän ihasteltavaksi Tumblriin ja sitten tonne noin niin Facebookin Videospacein sivulla. Noin se toimii. Näin helposti, niin kuin mä pystyn lisään uuden leffan ja jakaa sen, niin tässä ei mene kuin semmoinen 10-15 sekuntia.
parhaimmassa tapauksessa. Jees, mutta hei, mulla on täällä nyt tää, tää elokuva. Tää on kaappaus MPK6 numero. Sitten mä valitsen täältä, mä pystyn selaamaan tätä. Joo, tässä on tää Weekend Warriors elokuva, tässä noi. Ja otetaan tästä niinku loppukohtaan tossa. Noi. Sitten valitaan tästä. No okei, toi kansi, tossa kansio ei ole vielä tehty tästä. Tää on tää ainoa ärsyttävä homma, mikä mun pitää manuaalisesti tehdä. Mä kopsaan tästä tän nimen ja sitten mä meen tänne VHS-kansion Capture MPEG ja sitten mä lisään uuden kansion tästä. Noin, ja sitten täällä on uusi kansio nimeltä Weekend War ja sitten mä lisään tän kuvan tonne näin ja sitten nimeä uudellaan ja pom! Siellä on Weekend War nyt ja sitten Weekend War kansion ja nimellä Weekend War lisätään tämä ja nyt OK. Eli match source 3-5 megatavua sekunnissa. Mä pakkaan näitä leffoja. Variable bitrate, 1 pass. Ja sitten OK. Ja poistetaan toi edellinen tosta vielä. Noin, ja sitten anna mennä. Noniin, sieltä se kestää semmonen vartin verran tällä koneella. Kestää tommosen 1.5 tunnin koko illan elokuvan, niin MPEG-konvertointi MP4. Sitten näytetään täältä vielä, mulla on täällä VideoSpace 3-levy kiinni, eli tää on 2 teratavun levy, ja täällähän on kyllä paljon kaapattuja leffoja. Otetaan tästä vaikka Adams Family, jep, siinä mulla on kansipaperi, noin, sieltä avautui Adams Family, ja sitten mulla on tässä leffa, sieltä MP4 alkaa porskuttamaan sieltä, nätisti, mutta siis enhän minä näitä tietokoneelta katon, vaan katson kankaalta sitten. Mutta se onkin oikeastaan toinen asia sitten, että miten minä näitä katson. Että mä en nyt jaksa tässä käsitellä tässä videossa sitä, koska tää vitu video on kestänyt jo reilusti yli 1.5 tuntia. Että oi saatana, tässä tulee kyllä maailman ennätys unboxer-video pituudeltaan. Mutta niin kuin monet on sanonut siitä, että älä sinä Ville, älä sinä huolehdi näistä videoiden pitoista, koska kyllä me jaksamme näitä katsella, mutta se on aina hienoa kuulla. Eli siis muistakaa kommentoida ja muistakaa tykätä näistä videoista ja muistakaa mennä VideoSpace-sivulle ihastelemaan näitäkin skannattuja videoita. Sieltä te huomaatte sen lisätyistä videoista, että mitä mä aina päivittäin lisäilen sinne, niin sen verran siinä järjestyksessä mä niitä skannailen sieltä. Oi. Joo. Mutta hei, jos te haluatte nähdä videon siitä näistä mun katseluympäristöstä, niin pistäkää kuule vaan kommenttia tulemaan, niin minähän kuvaan sitten semmoittenkin videon siitä. Jees, mutta hei, tässä tämä mammuttivideo tällä kertaa. Kiitoksia kaikille katsojille, jotka urhoollisesti olette tänne asti päässeet. Tää on tärkeää mulle. Toivottavasti te saatte näistä jotain irti. Mä tykkään teistä tosi paljon. Niin, ja teidän keinuvista persistä. Ui, moro.